Maybe you have noticed, maybe not, but in many places in the Western world, a three-steps program is implemented. Ehkä olette huomanneet, että monin paikoin läntisessä maailmassa tällainen kolmen askeleen ohjelma on asetettu käytäntöön. It's program concerning homosexuality. Ja se ohjelma koskee homoseksuaalisuutta. The first step is to make the society less sensitive to this issue. Ensimmäinen askel on sellainen, jossa yritetään saada yhteiskunta, että se ei enää tunne tai tämä ongelma ei tunnu yhteiskunnassa. Therefore, it is an attempt to talk and talk and talk about these issues all the time and everywhere. Yhteiskunta turrutetaan sillä tavoin, että puhutaan yhä enemmän ja uudelleen näistä asioista. And when the people are confronted with some topic all the time, they start to feel that's a normal thing. Ja kun näin ihmiset totutetaan jatkuvalla puheella, niin alkaa tuntua, että tämä on aivan normaali asia. The second step is to create uncertainty in people about traditional values. Toinen askel on siinä, että tuotetaan ihmisille epävarmuutta perinteisten arvojen puolustamisessa. And to make people feel guilty about their homophobia, intolerance and religious fanaticism. Ihmiset saatetaan huonoon omaan tuntoon niin, että ihmiset kokevat syyllisyyttä siitä, että he pelkäävät homoseksuaalisuutta tai ovat suvaitsemattomia jollain tavoin. And people start to feel confused and uncertain, discovering that mass media recognize them as abnormal because they do not recognize homosexual behavior as normal. Ja sitten nämä ihmiset tuntevat olonsa erittäin epävarmaksi ja jotenkin eivät tiedä mitä ajatella, koska julkinen media sanoo, että jos nyt ajatellaan, että homoseksuaalisuus ei ole normaalia, niin se on tällaista suvaitsemattomuutta. And the third step is to strengthen the idea, the notion of sexual minorities. Ja kolmas askel on se, että korotetaan, jotenkin vahvistetaan homoseksuaalisten ihmisten ja tämän liikkeen asemaa yhteiskunnassa. The defense of minorities' rights is something very important in the modern society. Meidän nykyyhteiskunnassa vähemmistöjen oikeuksien puolustaminen on erittäin tärkeä asia. In discussion about marriage, family, sexuality, there is one absolutely necessary precondition for Jesus. Without that, there is no discussion about further things. Ja kun puhutaan avioliitosta, seksuaalisuudesta, niin tässä on eräs edellytys, jota ilman ei voida edetä. This precondition is that in order to two people could be one flesh, it is necessary that there are a man and a woman. Ja se ehto on, että jotta kaksi ihmistä voivat tulla yhdeksi lihaksi, edellytys on se, että he ovat mies ja nainen. There is no use or no sense to talk about other criteria like fidelity or number of partners or mutual consent or between adult persons. These are the arguments used today, but for Jesus it doesn't make sense if these are not a man and a woman. Ja tässä ei voida käyttää jotain muita perusteita, niin kuin vaikkapa uskollisuus tässä liitossa tai tasapuolisuus. Ei ole muita ehtoja kuin juuri se, että kyseessä on mies ja nainen. If there is not this precondition fulfilled, there is no discussion further. Ilman tätä ehtoa ei voida keskustella eteenpäin asiasta. Those who have followed the discussions in public space maybe have come to a understanding that the attitude or the position of the church regarding homosexuality is based just on few passages, and the interpretation of these passages is unclear. Ne, jotka ovat seuranneet julkista keskustelua kirkossa tästä seksuaalisuudesta, ovat jotkut tulleet niin kuin ehkä sellaisen johtopäätökseen tai tulee sellainen kuva, että raamatullinen perustelu pohjautuu vain ihan muutamaan raamatun kohtaan, harvaan raamatun kohtaan. Ja kyse on niiden tulkinnasta. This is actually not the case. Mutta näin ei ole asia. The church is looking at these issues conceptually. Kirkko tarkastelee tätä asiaa käsitteellisesti. The main thing is a structural reading of
creation story. Ja pääroolissa on luomiskertomuksen rakenteellinen lukeminen. And looking at the purpose of sexuality within the and complementarity of man and woman within their kind. Ja sen näkeminen, että miehen ja naisena oleminen on toisiaan täydentävää sen oman lajin sisällä. The specific passages from the Bible are just comments on these basic principles. Ja ne tietyt raamatun kohdat sitten myöhemmin ovat vain kommentointia tälle perusperiaatteelle. In a way of honest exegesis, it's impossible to avoid these prohibitions. Jos rehellisesti tulkitaan raamattua, näitä kieltoja ei voi välttää. It's not possible to refute them. Ei ole mahdollista kumota niitä. And also not to interpret in another way. Eikä tulkita niitä jollain toisella tavalla. They are too clear and too concrete. Ne ovat liian selkeitä, liian konkreettisia kieltoja. So therefore it is attempted to bypass them, saying that these are the Jewish ritual rules which are not binding for Christians. No sitten nämä yritetään kiertää sillä tavalla, että sanotaan, että nämä ovat juutalaisia erityissäädöksiä, jotka eivät koske kristittyjä. It is said that for Christians these ritual rules are replaced by the rule or law of love. Ja sanotaan, että nämä juutalaiset rituaalilait, ne on syrjäyttänyt kristillinen lähimmäisen rakkauden periaate. And this law of love includes also homosexual love. Ja tämä rakkauden laki pitää sitten sisällään myöskin homoseksuaalisen rakkauden. This attempt has, however, 3 problems. Tällä yrityksellä on kyllä 3 ongelmaa. If we approach in this way, this should then refer to the whole 18th and 20th chapters. Jos tämmöinen lähestymistapa omaksutaan, niin silloin se pitäisi koskea koko näitä lukuja 18 ja 20 siellä 3. Mooseksen kirjassa. That would mean that not only homosexuality is exempted. Tarkoittaisi sitä, että ei ainoastaan jätetä sivuun homoseksuaalisuuspykälää, but also zoophilia, incest and all other things described there. Vaan myöskin tämä eläimiin sekaantuminen ja insesti ja niin edelleen. Secondly, there is no reason or no base to say that these prohibitions are of a ritual nature. Toisekseen ei ole minkäänlaista perustetta väittää, että nämä olisi jotenkin rituaalisia lakeja. A kind of ritual rules which have lost their meaning together with Old Testament priesthood. Jotain semmoista rituaalista, joka olisi menettänyt merkityksensä, kun vanhan testamentin pappeus päättyy. Rather, these prohibitions are comments or exegesis of 10 commandments. Pikemminkin nämä kiellot ovat 10 käskyn selitystä. And the Christians have never abandoned 10 commandments. Ja kristityt eivät ole koskaan luopuneet 10 käskystä. And thirdly, these prohibitions from the law are quoted and maintained also in the New Testament. Kolmanneksi nämä kiellot toistetaan myöskin Uudessa testamentissa. There is no way how you can conclude from the text of the New Testament that homosexual activity is supported in any level, even contextually. Ei voida päätyä sellaiseen, että Uusi testamentti jollain tavalla puolustaisi homoseksuaalisuutta edes jossain niin kuin tietyissä olosuhteissa. To say it maybe simpler, ehkä sanoen vähän yksinkertaisemmin. You should not feel confused about your biblical and conservative values. Älkää olko hämillänne, vaikka teillä on raamatulliset arvot. All these allegations, according to my perception, are just parts of these three-step programs. Meitä vain yritetään hämmentää tällä 3 askeleen ohjelmalla. To create unclarity instead of clarity. Jotta selkeyden sijalle tulisi epäselvyys. To conceal rather than reveal. Jotta kätkettäisiin sen sijaan, että paljastettaisiin.